Moikka ja tervetuloa seuraamaan Nuoren kohtaaminen kriisissä yksin ja yhdessä -koulutustallennetta. Mun nimi on Katri Perääho ja mä tuun Mieli Suomen mielenterveys ry:stä ja toimin siellä asiantuntijakoordinaattorina lasten ja nuorten mielenterveyden edistämisen yksikössä. Omasta taustasta sen verran, että olen toiminut reipas 10 vuotta nuorten parissa erilaisissa ympäristöissä, aloitellut työuraa tuolta talotoiminnasta, nuorisotyöstä ja sitten siirtynyt päihteillä oirehtivien nuorten pariin lastensuojeluun ja sitten tehnyt seksuaalikasvatusta ja seksuaalisen kaltoinkohtelun teemojen parissa hommia. En ole kriisityöntekijä ja tämän koulutuksen tarkoitus ei ole olla kriisityöntekijöille suunnattu, vaan antaa tukea sinne perustyöhön ammattilaisille, jotka kohtaa nuoria ihan siellä arjen työssä, koulussa, nuorisotyössä, harrastuksissa ja tukea sellaisiin tilanteisiin, jossa nuorta on kohdannut joku kriisi ja antaa välineitä ammattilaisille siihen nuoren tukemiseen. Tämän koulutuksen nimi on Nuoren kohtaaminen kriisissä yksin ja yhdessä. Koulutuksen nimi kertoo siitä, että nuoria häntä kohdannut kriisi kohdataan yhdessä ja yhteistyössä nuoren ja sen työyhteisön kanssa. Eli jokaista tarvitaan ja jokaisella on oma tehtävä ja vastuu, jotta nuori pääsee toipumaan siitä kriisistä ja jatkamaan omaa elämää. Tässä tallenteessa käydään läpi kriisejä ja kriisiprosessia, mielenterveyden edistämisen merkitystä kriisien kohtaamisessa, käsittelyssä ja niistä toipumisessa, ja lopussa kurjastetaan lyhyesti vielä oman hyvinvoinnin tukemiseen ja tukipalveluihin. Tämä on perustietoa ja ajatusten herättelyä, eli aika tiivis paketti, ja lopussa on sitten lista, mistä löytyy lisätietoa ja lisälukemista tarvittaessa. Mieli Suomen mielenterveys ry on maailman vanhin mielenterveysjärjestö. Me ollaan mielenterveysosaamisen asiantuntijakehittäjä ja kouluttaja ja tehdään myös asiakastyötä, muun muassa itsemurhien ehkäisykeskuksessa, kriisipuhelimessa ja nuorille ja nuorille aikuisille tarkoitetussa Sekasin chatissa. Meidän tavoitteena on välittää ja vahvistaa näkemystä mielenterveydestä voimavarana ja tukea mielenterveyttä opittavissa olevien mielenterveystaitojen kanssa. Me pyritään siirtämään painopiste häiriö- ja ongelmakeskeisestä mielenterveyskäsityksestä mielenterveyteen ja hyvinvointiin. Me ajatellaan niin, että jokaisella on mahdollisuus vahvistaa sekä omaa että muiden mielenterveyttä, ja mielenterveystaidot on taitoja, joita voi opetella läpi elämän. Lasten ja nuorten mielenterveyden edistämisen yksikössä koulutetaan ammattilaisia ja tehdään ammattilaisten kanssa erilaisia työvälineitä osaksi sitä peruskasvatustyötä. Ajatus on siinä se, että saataisiin sellaisia välineitä, tietoa ja taitoa sinne kentälle, että siinä perustyön ohella voisi päivittäisessä toiminnassaan tukea nuorten mielenterveyden edistämistä. Katsotaan vähän, mitä me tarkoitetaan, kun me puhutaan kriisistä. Eli eri termejä käytetään välillä vähän ristiin ja avataan tässä alkuun vähän näitä eri käsitteitä. Eli kriisillä tarkoitetaan sellaista ihmisen kohtaamaa tilannetta, jossa ne aiemmin opitut ongelmanratkaisukeinot ei välttämättä toimi. Se haastaa osin elämän ennakoitavuutta ja se elämän ennakoitavuus on ihmisen yksi tärkeistä perustarpeista. Kriisi on sanana vähän hämmentävä, koska esim. 50 kriisiin on aikaa valmistautua koko elämä. Se ei ole mikään yllättävä tilanne, mutta silti jotenkin se sieltä yllättäen kuitenkin tulee. Mutta lähtökohtaisesti kriisi on tämmöinen rajallisen ajan kestävä tila, jossa on erilaisia tunteita ja se on sisäinen olotila ja reaktio johonkin ulkoiseen tai sisäiseen vaikeuteen. Kriisi ei aina jätä ihmisen jälkiä, vaan se muotoutuu osaksi tämmöistä elämän helminauhaa. Eli jos ajatellaan, että elämä on tämmöinen helminauha, niin kriisi on siellä yksi niistä helmistä muiden elämäntapahtumien joukossa. Mutta kriisissä on hyvä huomioida se, että se on aina suhteessa siihen, että mitä vähemmän voimavaroja on suhteessa kriisin laajuuteen, niin sitä hankalampi kriisistä voi olla päästä eteenpäin. Eli esimerkiksi murrosiässä, kun nuorella on kehityskriisi päällä, eli murrosikään on kehityskriisi, niin tämän kehityskriisin ollessa päällä nuorella voi olla vähemmän voimavaroja, jos sitten tulee joku äkillinen kriisi, joka pitäisi kohdata. Tarkastellaan näitä eri kriisityyppejä vähän tarkemmin vielä seuraavassa slaidissa.
Mutta se on aina suhteessa olemassa olevien voimavarojen määrä suhteessa sit siihen tarvittaviin voimavaroihin, että miten siitä kriisistä pääsee eteenpäin. Kriisi ei ole sairautta, josta tulee parantua, vaan elämää, joka on elettävä, on Outi Ruishalme ja Liisa Saaresta todennut, ja se on ihan paikkansa pitävä toteamus. Trauma sitten taas on henkinen tai ruumillinen vaurio tai haava, joka on seurassa traumatisoivasta tapahtumasta. Traumaterapiakeskus on määritellyt näin, ja tämä on oikein hyvä määritelmä. Se on tunneperäinen vaurio, niin sanottu mielen rikkoutuminen. Ja se syntyy, kun ihminen kokee jonkun semmoisen ylitsepääsemättömän tapahtuman tai elää semmoisessa tilanteessa, joka ylittää oman kestokyvyn ja sietorajan. Tämmöisiä traumoja on kahdenlaisia, eli on ykköstyypin traumoja, jotka tulee yksittäisestä tapahtumasta, ja sitten kakkostyypin traumoja, jotka tulee toistuvasta tapahtumasta. Esimerkiksi kotona tapahtuvasta niin kuin laiminlyönnistä, joka on toistuvaa. Ja kun kriisit selvitetään onnistuneesti, niin ne muotoutuu osaksi sitä elämän helminauhaa, mutta trauma on sitten sellainen solmu, joka on jäänyt sinne helminauhaan. Eli se punoutuu auki pikkuhiljaa, kun se traumaattinen tapahtuma kohdataan vähitellen itselle turvalliselta tuntuvan kokoisissa palasissa, niin sitten se helminauhan jäänyt solmu punoutuu sieltä ja se oma tarina tuntuu taas johdonmukaiselta ja sitten traumassa tulee yksi pala sinne elämän helminauhaan. Mutta jos se jää käsittelemättä, niin sitten voi tosiaan olla siellä semmoisena solmuna. Ihmisen elämässä on kaikenlaisia kriisejä ja on hyvä huomata, että jos mielletään kriiseiksi vaan sellaiset niin sanotut tutut kriisit, kuten vaikka sairastuminen tai avioero, niin voi olla, että ei ymmärretä, että elämässä on kaikenlaisia muitakin kriisejä. Voi olla, että jää huomaamatta jotain tosi suuriakin nuorta kohtaavia kriisejä. Ulkopuolelta ei voida koskaan määritellä, että miten kukakin mihinkin kriisiin reagoi tai että mikä katkaisee kuormittavassa tilanteessa kamelin selän. Voi olla, että joku yksittäinen tilanne saattaa aktivoida esimerkiksi henkilöhistoriasta jotain käsittelemättömiä kriisejä. Lähtökohtaisesti nuoren elämää kohtaa kehityskriisejä, eli tällaisia elämänkulkuun kuuluvia luonnollisia muutosvaiheita. Ne on semmoisia kriisejä, jotka auttaa meitä pääsemään eroon menneistä asenteista ja odotuksista ja tukee siirtymistä uuteen elämänvaiheeseen. Ja useimmiten pystytään ennakoimaan, että tällaisia kriisejä tulee esimerkiksi murrosikä tiedetään, että se nuorille tulee. Mutta sitä, että miten kukakin reagoi, niin sitä me ei voida tietää etukäteen. Se riippuu paljon yksilöstä, että aiheuttaako tämmöiset muutokset kriisiä. Toiset tarvitsee enemmän tukea ja aikaa apua niistä muutoksista selviytymiseen. Nuoruudessa on esimerkiksi tämmöisiä kehon muuttuminen, irtaantuminen vanhemmista, opiskelijan päättyminen tai muutto pois kotoa sellaisia kehityskriisejä. Kehityskriisissä auttaa sekin, että tietää sen, että kriisi kuuluu tiettyyn elämänvaiheeseen ja se on kaikille yhteinen. Niin se voi auttaa siihen niin kuin tilanteeseen sopeutumisessa ja sen hyväksymisessä. Semmoisista kehityskriisistäkin voi tulla hetkellinen elämänhallinnan menettämisen olo, mutta se menee usein ohi. Ja vaikka noissa kehityskriisissä olisi tuommoisia myönteisiä kriisitilanteita tai muutoksen tilanteita, kuten vaikka opiskelijan päättyminen, niin muutos kuormittaa joka tapauksessa aina, vaikka se olisi myönteinenkin muutos. Eli tärkeää on, että niitä voimavaroja riittävästi suhteessa sen muutoksen vaatimiin voimiin. Kehityskriisien lisäksi nuorta kohtaa erilaisia elämänkriisejä. Eli ne on elämäntilanteen muutostilanteita. Ne linkittyy vaikka ihmissuhteisiin, työhön tai asuinpaikkoihin. Ja usein niihin liittyy tulevaisuuden pohdintaa. Tällaisia saattaa olla esimerkiksi vanhempien ero tai vanhempien kriisit, muutto uudelle paikkakunnalle, vanhempien työttömyys tai taloudelliset kriisit. Nämä koskevat myös nuoria aikuisia. Ja tämmöinen kriisitilanne saattaa jäädä huomaamatta, jos se tapahtuu esimerkiksi vanhemmille. Eli voi olla, että nuoren käytös saattaa muuttua. Ja se voi olla merkki kotiolojen muutoksesta ja kriisistä, hyvin akuutistakin kriisistä, jota vanhemmat käy läpi. Eli sellainen kriisi, joka ei ole suoraan nuorelle tapahtunut, mutta joka kuitenkin vaikuttaa välillisesti nuoreen. On hirveän tärkeää olla herkillä, että jos nuoren käytös muuttuu ja hoksata se, että vaikka nuorelle itselleen ei olisi mitään tapahtunut, niin hänen saattaa hyvin vakavastikin vaikuttaa ne siellä kotona tapahtuneet asiat. Kehityskriisien ja elämänkriisien lisäksi on myös äkillisiä kriisejä. Ja joskus puhutaan myös traumaattisista kriiseistä, mutta se on ehkä hiukan harhaanjohtavaa, koska aina kriisi ei aiheuta traumaa. Ei myöskään tämmöiset äkilliset kriisit.
Mutta ne on siis odottamattomia ja voimakkaita tapahtumia, jotka horjuttaa sitä turvallisuuden ja elämänhallinnan tunnetta ja uhkaa sitä uskomusjärjestelmää. Sellaisia tilanteita, joissa ne aiemmat kokemukset, voimavarat ja opitut selviytymistaidot ei riitä sen uuden tilanteen ymmärtämiseen ja siitä selviytymiseen. Ajatellaan, että lähtökohtaisesti ihminen uskoo, että maailma on hyvä ja elämä on tarkoituksenmukaista, että ihmiset on arvokkaita. Tämä on tämmöinen uskomusjärjestelmä, joka meissä on, mutta sitten semmoinen järkyttävä tapahtuma voi murskata sen uskomusjärjestelmän, kun se tapahtuu niin ennustamatta ja sattumanvaraisesti. Tulee niinkö semmoinen hallinnan tunteen menettäminen, joka sitten taas jättää alleen sen semmoisen haavoittumattomuuden illuusion. Ja se hallinnan tunteen menettäminen tulee siihen ikään kuin tilalle. Sillä on merkitystä, että minkälainen se kriisi on, joka kohdataan. Eli on hyvin eri asia kohdata luonnonkatastrofi kuin joutua vaikka toisen ihmisen väkivallan kohteeksi. Jos kysymyksessä on tämmöinen väkivallan kohteeksi joutuminen, niin se vaikuttaa lähes aina sen väkivallan kokijan uskomuksiin itsestä ja toisista ihmisistä. Ja miten läheisempi sitten kriisitilanteen, tässä tapauksessa väkivallan teon aiheuttaja on, niin sitä syvempi jälki jää sinne perusturvallisuuden tunteeseen. Äkilliset kriisit voi olla tosiaan yksittäisiä tai sitten tällaisia pitkittyneitä tilanteita, kuten vaikka kouluväkivalta, sairastuminen tai turvattomat olot kotona. Ja myös yhteisöllisiä äkillisiä kriisejä on olemassa ja saattaa koskettaa niin kuin laajempaa, esimerkiksi laajempaa nuorisojoukkoa, vaikka joku onnettomuustilanne, joka sitten koskettaa koko koululuokkaa, kun se on ollut luokkakaveri, joka onnettomuudessa on vaikka menehtynyt. Reagointiin vaikuttaa monet asiat, siellä vaikuttaa myös yksilölliset tekijät, eli perimä ja käsitys elämästä ja esimerkiksi parisuhteen päättyminen voi olla hyvin rikkova tilanne sellaiselle nuorelle, jolla on vaikka aiempia hylkäämiskokemuksia taustalla, jotka saattaa aktivoitua sitten tämän parisuhteen päättymisen myötä. Sitten on myös sosiaalisia vuorovaikutuksellisia tekijöitä, yhteiskunnallisia tekijöitä ja sitten kulttuurisia arvoja esimerkiksi, että mikä me nähdään normaalina. Työntekijän näkökulmasta ei ole oikeastaan väliä, että minkälainen kriisi on kyseessä, että onko se sitten kehityselämän kriisi vai äkillinen kriisi. Se kohtaaminen on kuitenkin siellä keskiössä ja se, että mitä nuori just siltä aikuiselta siinä hetkessä tarvii. Äkillisessä kriisissä on 4 eri vaihetta, mutta nämä vaihettuspiraalit, eli ajatellaan, että ihminen käsittelee kerralla sen, minkä pystyy ja seilaa näiden eri vaiheiden välillä. Eli ei kannata jumittua siihen ajatukseen, että nuori menee vaiheesta 1 vaiheeseen 2, 3 ja 4. Mutta kun ymmärtää kriisivaiheita, niin saattaa olla helpompi kuitenkin tunnistaa sitä, että missä vaiheessa nuori mahdollisesti on. Ja ehkä se auttaa ymmärtämään nuoren reaktioita ja voi olla helpompi nuorelle itsellekin avata, että mistä mahtaa olla kyse. Ja silloin osaa ehkä myös arvioida paremmin sen, että tarvitseeko nuori muunlaista tukea, vaikka vahvempaa tukea, joko akuutisti tai sitten myöhemmin. Shokkivaihe on siinä muutama tunti, muutama päivä sen niin kuin järkyttävän tapahtuman tai siitä tiedon saamisen jälkeen. Eli silloin nuori ei vielä usko sitä tapahtumaa oikeastaan todeksi ja olo on tosi epätodellinen. Käyttäytyminen voi vaihdella ihan hirveästi, eli joku saattaa olla hyvinkin rauhallinen ja kykenee toimimaan ja toinen taas lamaantuu ihan täysin. Mieli suojautuu silloin sieltä järkyttävältä asialta, jota ei oikeastaan vielä pysty vastaanottamaan. Sitten reaktiovaihe on siitä muutama päivä, muutama viikko sen tapahtuneen jälkeen. Aletaan pikkuhiljaa ymmärtää se, että mitä on tapahtunut ja tunteet pääsee esiin. Tunteet tulee päälle ja alkaa oikeastaan se tapahtuneen käsittely ja sureminen. Voi olla paljon itsesyyttelyä tai muiden syyttelyä, itkusuutta, levottomuutta, pelkoa. Ja myös keho voi reagoida eri tavoilla. Voi olla esimerkiksi vapinaa tai sydämen tykytystä tai unettomuutta. Tapahtuma saattaa toistua nuorelle. Usein niin kuin muistikuvina joko hereillä ollessa tai nukkuessa ja sitten saattaa tulla yllättäenkin mieleen, esimerkiksi jos joku ääni tai tuoksu muistuttaa siitä tilanteesta. Työstämisvaihe sitten on siellä 2 kuukautta vuosi tapahtuneen jälkeen, eli silloin aletaan käydä tapahtunutta läpi muistelemalla ja puhumalla ja toiset kertoo tapahtuneesta useasti. Niin kuin yhä uudelleen. Voi olla, että on ärtyneisyyttä ja vetäydytään sosiaalisista suhteista ja suru voi tuntua ikävänä ja kaipauksena, ja siellä voi olla vihaa, katkeruutta ja pelkoa vaikka menettämisestä. Vaihe on aika voimia vievä, eli siellä on voimattomuutta, väsymystä ja keskittymisvaikeuksia nuorilta, eli nuori kaipaa, siinä on paljon joustoa ja ymmärtämistä. Nuori saattaa tiedostaa ne kriisin
aiheuttamat muutokset niin kuin hänen elämässään ja alkaa usein pohtia omaa identiteettiä ja uskomuksiaan. Ajatukset liikkuu jo vähän muissakin asioissa kuin tapahtuneessa, mutta ei välttämättä jakseta vielä pohtia sitä tulevaisuutta. Sitten siellä uudelleen suuntautumisen vaiheessa, niin sovoituminen alkaa sitten pikkuhiljaa, kun se tapahtunut aletaan hyväksyä. Se jää vähän niin kuin arveksi se tapahtunut, mutta se ei estä kuitenkaan saamasta niin kuin uutta otetta elämästä, eikä hallitse sitä tunne- ja ajatusmaailmaa. Ja jos on ollut surun työtä, niin se menetys muuttuu pikkuhiljaa muistoksi ja osaksi menneisyyttä, ja no usko ja luottamus elämään palautuu. Ja tärkeä on se, että se tapahtuma ei enää kuluta mielenterveyttä, vaan se on saattanut jopa tuoda ihmisille lisää voimavaroja, kun on tullut kokemus siitä, että tästä tapahtumasta on päästy eteenpäin. Mutta tämä kriisin kulku ei ole suoraviivasta, eli voi olla, että esimerkiksi vuosipäivinä, kun tilanne tulee mieleen, niin voi tulla taas jälleen niin hyvin raskaat tuntemukset ja ahdistukset päälle. Eli on hyvä olla sillä herkillä ja muistaa, että asia ei ole tavallaan välttämättä loppuun käsitelty. Nuori kohtaa siis sekä kehityskriisit, elämänkriisit että äkilliset kriisit. Ja se on hyvä muistaa, että on hoksottimet herkillä sitten myös muissa muutostilanteissa kuin niissä äkillisissä kriiseissä. Kriisejä on hyvin eri tasoisia niin sanotusti, mutta ulkopuolelta on hirveän vaikea määritellä, että kuinka suuri kriisi se nuorelle nyt sitten juuri tämä joku kriisi on. Voi olla, että esimerkiksi joku parisuhteen päättyminen tai isompi riita kaverin kanssa ei tälleen aikuisen silmin ole niin kriittinen tai vakava, mutta voi olla, että jos nuorella on siellä vaikka aiempia hylkäämiskokemuksia taustalla, niin se voi olla hyvinkin rikkova se ystävyyssuhteen päättyminen. Täällä on erikseen mainittu vielä tällaisia niin yhteisöllisiä kriisejä, eli täällä on nyt vaikka juuri näitä maailmanlaajuisia kriisejä, jotka koskettaa niin suurta joukkoa ihmisiä. Esimerkiksi ilmastonmuutos on tilanne, joka tiedetään kuormittaneen paljon nuoria tai nyt korona-aika esimerkiksi sellainen, joka sekä itsessään on aiheuttanut turvattomuutta, mutta myös sitten välillisesti niin, että se on vaikuttanut esimerkiksi perhesuhteisiin tai aiheuttanut taloudellisia haasteita kotona, jotka on sitten taas vaikuttanut nuoriin. Ja kouluväkivalta on sellainen, joka on halunnut nostaa täältä erikseen. Kouluväkivallasta tarkoitan sillä siis koulukiusaamista, mutta käytän termiä väkivalta, koska sitä se mielestäni on, ja sitä on sekä fyysistä, henkistä, että sitten ostrakismia, joka on tällaista niin sanotusta näkymättömäksi tekemistä, jota tapahtuu nuorten keskuudessa. Niina Junttila on tutkinut tätä paljon ja kirjoittanut tästä. Kannattaa tutustua Niina Junttilan teoksiin asiasta. Mutta se on siis näkymättömäksi tekemistä, eli esimerkiksi sitä, että jätetään keskustelussa nuori ulkopuolelle. Ja se on hyvin vahingollista ja aiheuttaa nuorissa pahoinvointia. Nuori kun kohtaa kriisin, niin se on vähän erilaista kuin aikuisen kohdalla sen takia, että nuorilla on vielä kasvu ja kehitys kesken. Eli siellä harjoitellaan vielä semmoista tunteiden ja stressin hallintaa. Ja nuorelle tulee sekä niin kuin hämmennys sitä tapahtuneesta että sitten sen herättämistä tunteista. Ja saattaa olla isojakin pohdintoja identiteettiin liittyen siihen, että kuka minä niin kuin olen ja määrittääkö tämä kriisi mut. Ja onko tämä niinku osa mun identiteettiä vai tavallinen asia, joka tapahtuu tavallisille ihmisille. Se oma tarina saattaa hetkeksi pysähtyä ja siihen tulee särö tai nuori saattaa kokea sen oman tarinan niinku katkeavan kokonaan. Ja on tilanteita, joissa nuori saattaa joutua kohtaamaan sen tapahtuneen myös tahtomattaan. Esimerkiksi kouluterveyskysely on sellainen, jossa kysytään vaikka kaltoinkohtelun kokemuksia, ja jos nuorella sellainen on, hän joutuu sieltä rastin ruutuun, ja siitä saattaa lähteä pohdinnat liikkeelle siitä, että mä rastitin tänne, että olenko minä tässä, onko tämä oikeasti minun elämäni, ja joutuu kasvokkaisen asian kanssa. Nuorella on tosiaan kehitys kesken, ja on kohdattava sekä se kriisi että se kasvu, että se kasvun itsessään on sitä kehityskriisiä, ja siihen liittyy paljon omaa kipuilua ja se vie itsessään paljon voimavaroja, niin välttämättä sen vaikka äkillisen kriisin kohtaamisen ei tosiaan ole niin paljon voimavaroja. Mutta myös se, että jos nuori kohtaa niin pitkäaikaista stressiä, eli ajatellaan, että siellä on vaikka niitä toistuvia haitallisia kokemuksia, vaikka laiminlyöntiä kotona, niin se saattaa aiheuttaa nuorissa tämmöistä kroonista stressiä, eli
kehossa erittyy niin liikaa kortisolia, eli niin sanottua stressihormonia, joka sitten taas vaikuttaa muun muassa immuunijärjestelmään ja sitä kautta muun muassa nuoren terveydentilaan. Eli siinä mielessä on hirveän merkityksellinen, että huomioidaan myös pitkään jatkuvat stressitilat ja kriisitilanteet. Nuoruudessa on kuitenkin psyyke suuntautunut kohti kehitystä ja sinne eteenpäin, eli tällaiset korjaavat kokemukset ohjelmoituu aivoihin herkemmin, eli siinä mielessä nuoruus on myös niin myönteinen asia. Sitten on myös haavoittuvia ryhmiä, joilla saattaa olla kriisien kohtaaminen haastavampaa aiempien kriisien tai haasteellisten tilanteiden ja kokemusten myötä. Eli jos on esimerkiksi aiempia haastavia kokemuksia ihmisistä tai haitallisia kokemuksia ihmisistä niin, tai laiminlyöntejä esimerkiksi, niin voi katsoa elämää vähän erilaisten lasien läpi ja se kriisistä selviäminen voi olla erilaista. Eli ei siis välttämättä ole isompi riski niille kriiseille niinkään, vaan niiden haavoittavuudelle. Kuitenkin muistettava yksilöllisyys siinä, että vaikka kuuluisi johonkin niin sanottuun haavoittuvampaan ryhmään, niin se ei automaattisesti tarkoita, että nuori olisi sen haavoittuvampi, mutta on hyvä ehkä olla herkillä. Tällaisia ryhmiä on muun muassa maahanmuuttajataustaiset nuoret, jotka saattaa kokea vähemmistöstressiä, eli tämmöistä ylimääräistä kuormitusta, joka johtuu syrjinnän kokemuksista tai pelosta. Ja stressi heijastuu sitten suurempana riskinä psyykkiseen ja fyysiseen sairastamiseen, mitä äsken tuossa sivusinkin. Ja tutkimuksissa on myös todettu, että pidempään jatkuneen rasismin kielteisiä vaikutuksia mielenterveyteen ja esim. Mahdollisen posttraumaattisen stressihäiriön syntyyn, että ne on ihan todellisia. Sateenkaarinuorten kohdalla taas sitten seksuaali- ja sukupuolivähemmistön kuuluminen ei itsessään ole haavoittavaa, vaan se, miten niin kuin ympärillä olevat ihmiset ja yhteiskunta nämä nuoret näkee ja huomioi. Ja niin kuin se ajatus siitä, että mikä on yhteiskunnan normi niin sanotusti. Ja tällaisten nuorten kohdalla tulee just tämä ostrakismi, eli tämä näkymättömäksi tekeminen hyvin esiin siinä, että voi olla, että esimerkiksi omaa sukupuolta kuvaavia vessoja ei ole, tai lomakkeissa ei ole omaa sukupuolta kuvaavia termejä, että on vaan tytöt ja pojat, jolloin on ikään kuin näkymätön tietyissä yhteyksissä. Sitten on myös nuoria, joilla on useampi varhaisen kasvun aikana tullut negatiivinen kokemus, eli tällaisia lapsuuden haitallisia kokemuksia on tutkittu ACE-tutkimuksella, ja niiden on todettu johtava riskiin sairastua muun muassa autoimmuunisairauksiin, masennukseen, sydänsairauksiin ja alkoholismiin. Ja mitä enemmän näitä haitallisia kokemuksia on ollut siellä varhaisen kasvun aikana, niin suuremmaksi kasvaa se riski sairastua myöhemmin. ACE-tutkimusta on tutkittu aika paljon nyt, ja kannattaa tutustua siihen lisää, etenkin jos tekee lastensuojelun parissa hommia, niin se on, on mielestäni tosi mielenkiintoista, ja tuloksia tullut sieltä. Tässä on tiivistys kriiseistä ja niiden vaikutuksista. Tämä käsittelytaso on aika yleinen, että tämä pätee kaikenlaisiin kriisitilanteisiin, mutta äkillisen kriisin kohdalla kuvaa erityisesti kriisireaktio- ja työstämisvaiheita. Jokainen tilanne on kuitenkin yksilöllinen, eli tämä ei ole mikään absoluuttinen totuus tämä kuva. Mutta jos ajatellaan, että nuori, jota on kohdannut niin kuin erilaiset stressitekijät tai kriisi, joko tämmöinen yksittäinen tai pitkään jatkunut tilanne, niin siellä taustalla, että miten nuori siihen tilanteeseen reagoi, niin siihen vaikuttaa hirveän monet tekijät. Eli jokaisella nuorella on niin kuin opittuja tapoja ja malleja sieltä, joita on opittu niin kuin kotoa tai lähipiiristä. Sitten on suoja- ja riskitekijöitä, eli suojatekijät on tällaisia tekijöitä ja prosesseja, jotka tukee kriisistä ja stressitekijöistä selviytymistä. Ja siellä on muun muassa selviytymiskykyä ja tukea ulkopuolelta, mielenterveystaitoa ja resilienssiä. Eli tämmöistä selviytymis- ja sopeutumiskykyä muuttuvissa tilanteissa. Tarkastellaan näitä mielenterveystaitoja ja resilienssiä kohta vähän tarkemmin vielä. Sitten siellä on mahdollisia haavoittuvuustekijöitä, semmoisia yksilöön ja yhteisöön liittyviä taustatekijöitä, kuin perimää ja persoonallisuus, temperamenttipiirteitä, aiempia elämäntapahtumia ja tuen puutetta ja esimerkiksi keskioleva joku muu kriisi, kuten vaikka nyt tämä murrosikä. Nämä kaikki vaikuttaa sitten siihen, että miten ihminen reagoi sellaisessa tilanteessa, kun tulee tämmöinen kuormittava kriisitilanne päälle? Ja tässä on esimerkiksi nuori, joka reagoi niin sanotusti niin kuin epäsuotuisasti tai tälleen vahingollisin toimintatavoin. Eli voi olla, että kotoa on opittu esimerkiksi tapa, että kriisitilanteita tai ikäviä vastoinkäymisiä käsitellään vaikka päihteellä tai puretaan se ulos niin kuin vihan, kiukun, väkivallan keinoin tai asiasta ei vaihtoehtoisesti puhuta yhtään, voi olla tämmöistä pärjäämisen kulttuuria, että kuuluu kestää kaikki vastoinkäymiset ja olla kova kuin kivi ja ei niin kuin saa murtua mistään.
eikä ainakaan puhua tai pyytää apua muilta. Ja voi olla, että nuori on oppinut tällaisia. Tässä on lainausmerkeissä tämä valinta sen takia, että usein tämä on hyvin automatisoitunut reaktio, että miten ihminen toimii kriisitilanteessa. Eli voimavarat menee siihen kriisitilanteessa selviämiseen, jolloin ei ole niin kuin voimavaroja niinkään ruveta valitsemaan, että miten mä nyt toimin, vaan sieltä tulee niin kuin takaraivosta, selkärangasta oikeastaan sellainen opittu tapa, mikä on ehkä kotoa vaikka opittu. Ja jos nuorella on nyt tämmöinen vahingollinen tapa, minkä hän on oppinut, niin se saattaa vaikuttaa sitä, että esimerkiksi eristäytyy, että esimerkiksi ajattelee, että mä pärjään, kyllä mä en kerro muille ja mä pidän tämän sisälläni ja vähän ehkä eristäydyn muista, että mä en joudu puhumaan muille. Ja tai vaihtoehtoisesti vaikka on negatiivinen vaikutus toimintakykyyn sillä lailla, että nämä käsittelemättömät asiat rupeaa pikkuhiljaa kuormittaa, että kun ei ole puhunut muille, niin se vie voimia ja saattaa tulla fyysisiä reaktioita, päänsärkyy, vatsakipuja. Tai sitten turvautuu tämmöisiin, niin esimerkiksi päihteisiin turvautuminen saattaa olla tapa, joka saattaa lisätä tätä negatiivista kierrettä. Saattaa lisätä ongelmia ja pahentaa sitä oloa ja tilannetta entisestään. Ja pikkuhiljaa, kun tällaisia keinoja käyttää, niin voi olla, että sieltä tulee sitten se solmu sinne elämän helminauhaan tai tulee sairastumista esimerkiksi mielenterveyden häiriöön. Et jos ne keinot ei ole riittävät tai oikea-aikaiset tai taustalla on muuta kuormaa liiaksi, niin se kriisi voi jäädä sinne tosiaan sitten solmuun. Sitten on myös toisenlaisia nuoria, toisenlaisia ihmisiä, eli sellaisia, jotka on sitten taas oppinut tällaisia tilanteeseen nähden niin suotuisia tai toimivia toimintatapoja. Tällaisia voi olla esimerkiksi se, että on opittu puhumaan tunteista tai näyttämään tunteita, hakemaan apua muualta, että ei olla jääty asioiden kanssa yksin. Opittu, että kriiseistä yleensä selviää niin parhaiten, kun käy läpi ne omat tunteet ja kokemukset joko yksin tai tuen avulla. Ja tämmöinen ihminen, joka käyttää tällaisia menetelmiä, niin herkemmin sit sopeutuu siihen uuteen tilanteeseen ja sillä voi olla positiivinen vaikutus toimintakykyyn, kun jää niin ikään kuin voimia elämiseen, että kaikki voimat ei mene sen kriisin käsittelyyn, kun on esimerkiksi hakenut apua muilta. Ja voi olla tulla sellainen vahvakin kokemus selviytymisestä ja toimijuudesta, joka sitten on aika voimauttavaa. Ja se kokemus pikkuhiljaa muodostuu osaksi sitä omaa elämän helminauhaa sitten. Mutta tämä ei ole niin yksinkertaista kuitenkaan, että jokainen nuori seuraisi tavallaan tiettyä polkua tuosta vaan. Ja niillä elämän aikuisilla on oikeastaan aika suuri merkitys sillä, että minkälaisia polkuja nuoret lähtee seuraamaan. Ja tässä on nyt esimerkkinä myös Vihreät sydämet kuvaa tällaisia turvallisia aikuisia siellä perustyön puolella. Eli siellä on niin kuin koti- ja nuorisotyötä, koulua, harrastuksen ohjaajia. Niin jo täällä alussa, ikään kuin ennen kuin mitään kriisiä on syntynytkään, niin tämmöisillä aikuisilla, eli juuri teillä siellä ruudun toisella puolella, on hirveän merkittävä merkitys siinä, että tuetaan niitä nuoren mielenterveystaitojen vahvistumista, rohkaistaan nuorta hakemaan apua, rohkaistaan arjen hallinnassa, tuetaan tunnetaitojen kehittymisessä, jotta nuorella olisi niin kuin semmoisia hyviä eväitä kohdata niitä kriisejä. Voi ajatella, että ne mielenterveystaidot, joita esimerkiksi siellä voidaan opettaa, niin on vähän kuin niinkö, sellaisia varusteita, joilla lastataan laiva. Eli me ei voida tietää, minkälaisiin myrskyihin niinkö laiva joutuu matkan varrella, mutta jos me ollaan lastattu se laiva hyvillä eväillä, eli näillä mielenterveystaidoilla, niin me ollaan valmiimpia kohtaamaan ne erilaiset karikot ja selvitään niistä paremmin. Mutta sitten myös tässä valintakohdassa, eli siinä kohtaa, kun nuori toteuttaa ehkä niitä epäsuotuisia tapoja, niin aikuisen tuella on mahdollista vähän niin kuin muuttaa sitä suuntaa. Eli jos aikuinen rohkaisee ja tukee erilaisten valintojen tekemistä ja kannustaa ja kulkee siinä rinnalla, vahvistaa nuorten luottamusta itseensä ja opettaa samalla niitä toisenlaisia tapoja toimia, niin nuoren on mahdollista ikään kuin siirtyä tälle niin sanotulle paremmalle polulle ja päästä niin kuin paremmin eteenpäin. Ja vaikka nuori olisi käyttänyt niitä epäsuotuisia valintoja tai toimintatapoja, ja siitä olisi sitten tullut näitä haitallisia kierteitä tai negatiivista vaikutusta toimintakykyyn, niin yhä tässä kohtaa on sillä turvallisen aikuisen merkityksellä tai aikuisen avulla mahdollista muuttaa sitä omaa suuntaa. Voi olla, että siihen rinnalle tarvitaan silloin vahvempaa tukea nuorelle, eli tuo harmaa sydän kuvaa nyt tällaista vahvempaa tukea, terveydenhuoltoa, lastensuojelua tai muuta.
Mutta yhä edelleen on mahdollista muuttaa sitä suuntaa. Ja sitten vaikka siellä olisi sitten tullut se solmu sinne helminauhaan ja olisi niin kuin tilanne päässyt ehkä aika vakavaksikin, niin yhä siellä on mahdollisuus tukea sitä nuorta. Siellä sillä se vahvempi tuki on sitten jo oltava mukana. Nuori tarvitsee ehdottomasti vahvempaakin tukea, mutta sitten nuorisotyöntekijän, opettajan tai vanhemman tehtävä on kulkea siinä rinnalla, olla siinä turvallisena aikuisena, nähdä edelleen se kaikki hyvä nuoressa ja tukea siinä toipumisessa. Antaa nuorelle tilan olla nuori ilman kriisiä, eli myös niin kuin, muistuttaa, mitä kaikkea hyvää hänestä on ilmankin sitä kriisiä. Kriisi voi olla luonteeltaan myös sellainen, että se horjuttaa hyvistä lähtökohdista käsin, eli vaikka tuolla olisi minkälaiset hyvät suojatekijät ja hyvät mallit opittu kotoa tai muualta, niin voi olla, että se epäsuhta tapahtuna ja omien selviytymiskeinojen välillä on liian iso. Esimerkiksi seksuaalinen väkivalta on tällainen tilanne. Mutta jokainen tilanne on yksilöllinen ja on tietenkin hyvällä herkillä siinä, että tai muistaa se, että itse pystyy tekemään paljon ja sitten riippuen tilanteesta ottaa rinnalle sitten vahvemman tuen myös. Avataan vähän tätä resilienssiä ja mielenterveystaitoja, joita äsken tuossa sivusin jo. Eli resilienssi on tosiaan selviytymis- ja sopeutumiskykyä ennakoimattomissa yllättävissä muutostilanteissa. Eli se on sitä, että miten nopeasti me vaikeuksia kohdattua ollaan taas tyytyväisiä meidän elämään. Puhutaan myös psyykkisestä joustavuudesta. Esimerkiksi Arto Pietikäinen puhuu psyykkisestä joustavuudesta ja kannattaa tutustua hänen teoksiinsa asiasta. Hänellä on hirveän hyviä teoksia, joissa on muun muassa tosi toimivia nuorten kanssa tehtäviä harjoitteita, joita voi ottaa avuksi omaan toimintaan. Osa ihmisistä on luontaisesti joustavampia ja sopeutuvampia. Ja resilienssiä voi myös opettaa, että esimerkiksi vastoinkäymisille altistuminen opettaa, mutta on tärkeää, että nuori altistetaan niille vastoinkäymisille turvallisessa ympäristössä hallitusti, jotta ei synny sellaista pelkoreaktiota. Mutta on vanhempia, jotka esimerkiksi suojelee lapsia ja nuoria kaikilta vastoinkäymisiltä, ja ne tekee itse asiassa aika hallaa nuorelle siinä, koska silloin nuori ei saa oppia vastoinkäymisistä, ja se aiempien elämäntapahtumien antama suoja, se semmoinen selvisi viimeksikin, on hirveän tärkeä, jotta saa sen niin kuin rohkaisun siitä, että tulevistakin haasteista on mahdollista päästä eteenpäin. Resilienssin vahvistaminen on mielenterveyden edistämistä, ja suhteessa resilienssiin on muun muassa optimismi ja hyvät ongelmanratkaisutunnesäätelytaidot, pystyvyyden tunne, suhtautuvien epäonnistumisiin oppimiskokemuksina. Ja sitten taas resilienssiä mahdollista vahvistaa stressinsietoa, ongelmanratkaisukykyä vahvistamalla optimistisuudella, omien voimavarojen tunnistamisella ja kehittämisellä ja kyvyllä pyytää ja ottaa apua tarvittaessa vastaan. Ja nämä on just niitä mielenterveystaitoja, joita itse asiassa kurkataan seuraavaksi vähän tarkemmin. Eli mielenterveystaidot on taitoja, jotka tukee niin kuin sekä hyvinä että huonoina aikoina. Ja siellä varmaan tärkeimpänä on, tai yhtenä peruspilarina on tämmöinen niin kuin arjen valinnat ja voimavarat ja arjen hallinta. Niin se, että rakenteet, turvalliset pysyvät rakenteet arjessa tukee yleistä hyvinvointia ja kriisi ei horjuta niin herkästi, kun arjen palikat on kasassa valmiina. Ja etenkin siellä kriisin hetkellä, niin siellä se arjen tukeminen on hirveän tärkeää, koska se perusasioiden ja arjen merkitys korostuu siellä kriisin selviytymisessä. Ajatus siitä, että elämä jatkuu tästä haastavasta tilanteesta huolimatta. Ja jos on voimakas äkillinen kriisi, niin etenkin silloin nuori voi olla, että tarvii niin kuin vahvaakin tukea siellä arjen toiminnoissa tukemisessa. Että kriisi saattaa lamaannuttaa niin, että se haastaa sitä nuoren toimijuutta. Tunnetaidot on myös hyvin tärkeitä. Ne auttaa vähentämään muun muassa aggressiivisuutta ja impulsiivisuutta. Omien tunteiden ilmaiseminen on sellainen voimavara ja keino niin kuin ilmaista itseä tai toisia vahingoittamatta. Ja se antaa niin kuin harmaan sävyä mustavalkoisuuden rinnalle. Eli sitä, että tietää, miltä musta tuntuu ja ymmärtää, että tunteet on ohimeneviä ja tunteet ei ole ikään kuin vallassa, vaan itse on, päättää, että vaikka musta tuntuisi tältä, niin itse pystyy vaikuttaa siihen, miten toimii. Ihmissuhdetaidot ja itsetuntemus on tärkeitä siinä, että ne auttaa kuuntelemaan ja olemaan läsnä ja viestimään omista tarpeista.
ne linkittyy myös noihin tunnetaitoihin vahvasti. Eli on myös sitä, että mitä mä tarvitsen nyt tässä hetkessä, mitä musta tuntuu. Turvaverkko on taitona sellainen, että tunnistaa ne ympärillä olevat turvalliset aikuiset, tietää ne ihmiset ja tahot, kenen puoleen voi kääntyä tarvittaessa, jos siltä tuntuu, ja uskaltaa ottaa sitä apua myös vastaan. Eli tietää, että voi tukeutua ja uskaltaa tukeutua muihin. Tietoisuustaidot linkittyy vahvasti myös tunnetaitoihin, eli ne auttaa siellä itsensä rauhoittamisessa ja oman itsenä ajatusten, reaktioiden ja rajojen tunnistamisessa ja tunnustamisessa. Et kaiken tavallaan kaosmaisen elämän ympärilläkin pystyy tavallaan palaamaan hetkeen ja rauhoittamaan mielensä ja itsensä, eikä anna sen tilanteen tai vahvojen tunteiden viedä mukanaan. Mielenterveyttä vahvistavat taidot, eli nämä mielenterveystaidot auttaa ylläpitämään hyvinvointia myös poikkeusoloissa, eli nämä on hirveän tärkeitä taitoja kriiseissäkin. Selviytymistaidot on yksi mielenterveystaidoista, eli näitä on joko vahingollisia tai rakentavia keinoja, ja nämä on just niitä, että mitä siinä kaaviossa, missä oli niitä nuolia, kävin läpi. Eli voi olla, että on opittu sellaisia vahingollisia selviytymiskeinoja, ja ne aktivoituu siellä kriisitilanteessa. Eli nuorella on halu selviytyä, mutta ei välttämättä ole sellaisia rakentavia, eteenpäin vieviä keinoja olemassa. Ja nämä on niitä, mitä on hyvä opetella sitten nuorten kanssa jo ennen sellaisia kriisitilanteita. Eli se, että nuori ei turvaudu niihin haitallisiin keinoihin, kuten vaikka päihteisiin tai pakenemiseen tai sisäänpäin kääntymiseen, vaan oppisi rakentavia keinoja. Nämä on yksilöllisiä ja muokkautuu elämänkokemuksia persoonallisuuden mukaan ja hyvä olla tosiaan useita erilaisia eri tilanteita varten. Tässä on juliste, jossa on kuvattu erilaisia selviytymistapoja ja tämä juliste löytyy meidän verkkosivuilta. Tämän esityksen lopussa on sitten osoite, että mistä näitä julisteita voi vaikka tulostaa sitten oman toimipaikan seinälle. Kuvakortit on myös hirveän hyvä väline selviytymiskeinojen, selviytymistaitojen harjoitteluun. Meillä on mielenterveysvoimaksi kuvakortit, joissa toisella puolella on valokuvia ja toisella puolella värejä. Kuvien kautta voi esimerkiksi sanottaa omia tunteita tilanteessa tai kertoa, mistä saa voimavaroja ikävissä tilanteissa. Tai värien kautta voi samalla lailla käsitellä, että miltä esimerkiksi, minkä värin on esimerkiksi suru tai minkä värinen on viha tai ilo. Kortteja on tosi monenlaisia, että voi etsiä itselleen sopivat, mutta suosittelen käyttämään. Voi olla helpompi kuvien ja värien kautta löytää niitä sanoja omille fiiliksille, kuin ihan suoraan tyhjän päältä lähtee selittämään. Tässä on myös muutama muu väline harjoitteluun, mielenterveystaitojen harjoitteluun, eli tuolla on yläreunassa vasemmalla on tämä mielenterveyden käsijuliste, jossa tarkoituksena on tarkastella niin kuin arjen hallintaa. Sen alla on tunteiden vuoristorata, jonka kanssa voi käsitellä erilaisia tunteita. Siellä on sekä päätunteita että sitten paljon alapuolella olevia tunteita. Auttaa tunteiden sanottamisessa ja tunnistamisessa. Sitten on kiitollisuuspäiväkirja. Tämä löytyy meidän Hyvän mielen treenivihosta, eli nuorelle suunnattu treenivihko, josta on erilaisia harjoitteita mielenterveystaitojen vahvistamiseen. Kiitollisuuspäiväkirjan tarkoitus on se, että pysähdytään huomaamaan se hyvä arjessa jo niin kuin ennen kriisiä. Se auttaa samalla lailla kuin se arjen palikoiden paikallaan olo, niin se, että me huomataan, että meillä on hyviä asioita meidän elämässä. Ja sitten kun se kriisi osuu kohdalle tai se vastoinkäyminen osuu kohdalle, niin tiedetään, että on turvallinen tunne siitä, että meidän elämässä on tästä huolimatta paljon hyvin. Ja myös kriisitilanteessa ja kriisin jälkeen palata sen äärelle, että mitä kaikkea omassa elämässä on tästä kaauksesta huolimatta niin hyvin. Sitten tässä on tunnemittarinen harjoite, joka on myös sieltä Hyvän mielen treenivihosta. Eli tämän tarkoitus on tarkastella viikon aikana heränneitä tunteita ja pysäätte huomaamaan, että jos on paljon tuolla punaisella olevia tunteita, siellä on tämmöisiä vihaisuutta, voimattomuutta, uupumusta, ilottomuutta, arvottomuutta, toivottomuutta, niin sitten hoksaa, että okei, että nyt pyöritään paljon täällä punaisella alueella, että olisi ehkä hyvä hakea omien tunteisiin tukea ja siihen oman, apua siihen oman tilanteeseen. No miten se kriisi sitten kohdataan ja otetaan huoli puheeksi? Eli erilaisissa kriisitilanteissa on erilaista tukea, mutta vanhemmat on aina se ensisijainen tuki. Mutta jos perheessä on kriisi, niin voi olla, että se
perheen vanhempien voimavarat menee siihen omaan työskentelyyn, että ei ole valmiutta tukea nuorta, ja silloin niiden muiden kasvuympäristöjen merkitys korostuu. Tuolla on myös tällaisia yhteisöllisiä kriisejä, yhteisöllistä jaettua surua, eli joku sellainen tilanne, joka on koskettanut vaikka isompaa yhteisöä, nuorisojoukkoa, vaikka luokkaa, niin nuorilla saattaa olla omia rituaaleja, jotka voi sulkea aikuisia pois, ja aikuisen tehtävä on antaa tilaa näille rituaaleille. Esimerkiksi olla niin kuin siellä onnettomuus paikalla mukana suremassa, tai tarjota suremistilaa nuorisotalolla tai koululla. Olla vähän niin kuin näkymättöminä ikään kuin siellä läsnä. Eli olla rinnalla, mutta kuitenkin sen verran etäällä, ettei tavallaan häiritä niitä nuorten rituaaleja. Mutta tarkkailla vähän sitä, että miten nuoret suree, ettei kukaan lähde vaikka kostamaan, tai ettei ne ikävät reaktiot tai ikävät selviytymismallit lähtisivät sieltä liikkeelle. Nuori tarvitsee tukea silloin, kun tiedetään, että jotain on sattunut. Ja on hyvä kertoa nuorelle, että tietää. Se vie vastuun siitä keskustelun hankalimmasta osuudesta pois nuorelta. Eli voi itse sanoa, että mä tiedän, mitä on tapahtunut ja mä oon tässä, jos tarvitset tukea. Silloin nuoren ei tarvitse aloittaa sitä keskustelua. Jos nuoren käytös muuttuu, jos on poikkeavaa aggressiivisuutta, vetäytymistä, uhmaa tai nuori viesti omaa pahaa oloa tästä avun tarvetta suoraan tai hiljaisin keinoin. Ja jos tunteet on pääosin kielteisiä, niin on hyvä ikään kuin normalisoida niitä tunteita. Sanottaa nuorelle, että tämmöinen tapahtuma saa tuntua ikävältä ja se saa aiheuttaa surua ja vihaa. Annetaan lupa niille tunteille, niin se helpottaa nuorellakin niiden tunteiden hyväksymistä ja olemassaoloa. Ja sitten jos nuori mietityttää tai hämmentää, niin se oman intuition luottaminen on hirveän tärkeää. Mä kysyn, että mitä toivoisit, että tekisi? Miten voin sinua auttaa? Jokaisella nuorella on hirveän eri lähtökohdat, eli ei välttämättä ole ketään toista aikuista, joka oikeasti kysyisi, että miten menee. Ja se oma merkitys tavallaan siinä, että miten itse puhuu tunteista, vastoinkäymisistä, epäonnistumista on hirveän tärkeää. Kertooko nuorelle itse, jos on epäonnistumisia tai vastoinkäymisiä omassa elämässä ja antaa tavallaan mallin siitä, että näistä pääsee eteenpäin. Vai piilottaako aina oman pahaolon ja pistää semmoisen tekohymyn sitten päälle. Nuori määrittelee aina kriisin, ei aikuinen. Eli joku pieni asia tai asia, joka näyttäytyy meille pieneltä, voi olla semmoinen, jonka taakse kätkeytyykin nuorella paljon. Vaikka epäonnistunut hiusten värjäys, johon nuori reagoi yllättävän voimakkaasti, voi olla semmoinen, jota me herkästi ehkä vähäteltäisiin. Mutta tärkeää on siinä kohtaa kysyä, että miten muuten menee. Että onko siellä taustalla jotain muuta, joka nyt puskee sieltä läpi. Ja me harvoimmin pelätään kysyä, että me oikeastaan ehkä enemmän pelätään sitä vastausta. Aikanaan kun tein chattityötä seksuaalisen kaltoinkohtelun parissa, niin eniten jännitti se, että kun mä olin nuorelta kysynyt, nuori oli siellä sit chatin toisessa päässä, ja mä olin nuorelta kysynyt, että mikä on se asia, mistä haluaisit niin kuin jutella tai mistä on huoli. Niin eniten jännitti, että mitä nuori siinä kohtaa vastaa, että tuleeko siellä jotain oikein järkyttävää, jotain, niin kuin, jotain oikein ikävää tapahtunut tai sellaista, joka herättää minussa vaikka voimakkaita tunteita. Tai joka vaatii vaikka jatkoselvittelyä, vai onko se sitten ollut joku niinkö ns. Pienempi murhe. Niin se jännitti kaikista eniten se nuoren, mitä nuori sieltä vastaa. Mutta on hyvä muistaa se, että vaikka itseä jännittää sitä, tulisi kauhistumista tai avuttomuutta, niin asiaa ei tarvitse hoitaa ja ratkaista. Et tärkeintä on niinkö ottaa se vastaan ja kuunnella. Tarjota nuorelle aktiivisesti tukea, kun nuori ei välttämättä sitä kehtaa, uskalla tai osaa pyytää. On sallittu näyttää omat tunteet. Ja ehkä se ajatus siinä, että itkeäkin saa, kunhan ei itke enempää kuin nuori. Ja varmistaa nuorelle sen, että mä en mene tästä rikki. Että mä itken, koska tämä tuntuu mustakin pahalta. Tai tämä, mitä sulle on tapahtunut, on tosi, tosi ikävä asia. Ja se on ehkä lohdullista muistaa, että niitä lohdullisia sanoja ei tosiaan ole olemassakaan. Että sitä nuoren surua ei sanoilla poissaa. Että se myötätunto ja ilmapiiri on tärkeämpää kuin ne niin sanotusti oikeat sanat. Tuki on tärkeä kaikenlaisissa kriiseissä ja tässä on nyt eriteltynä, että miten erityisesti nyt sit äkillisissä kriiseissä nuorta olisi ehkä hyvä tukea. Ei kuitenkaan tarvitse osata määritellä, missä vaiheessa nuori on. Nuori voi tosiaan seilata eri vaiheidenkin välillä. Et joka tavallaan vaiheessa on ja joka kohtaamisessa tärkeää on ikään kuin olla tuntosarjat herkillä siinä, että mitä nuori just nyt kaipaa sinulta. Täällä shokkivaiheessa nyt. Niin ihan siinä alussa niin on tärkeää
tärkeintä oikeastaan se turvan tuominen, olla läsnä, luoda turvaa, kuunnella ja rauhoittaa. Ja silloin mieli ikään kuin taltioi varmuuden vuoksi myöhempää käsittelyä varten aika paljon kaikenlaista aistiinformaatiota. Eli on hyvä olla herkillä myös omille reaktioilleen, että omille äänenpainoilleen tai ettei kattele kelloa tai kiirehdi tai muljottele silmiä. Että nuori saattaa taltioida paljonkin kaikenlaista. Ne aistit on ikään kuin auki. Ja sitten on tärkeää varmistaa, että tärkeät asiat on kirjattu ylös ja muistuttaa vaikka vielä myöhemmin sit nuorta, että hei, että tarkistahan se lappu vielä, jonka kirjoitin, että se löytyy sun takin taskusta vaikka. Että shokissa mieli ei pysty kaikkea pitämään muistissa. Reaktiovaiheessa on sitten tärkeä keskustella ja jäsentää niitä tapahtumia ja tarvittaessa tuoda niinku faktaa siihen nuoren mahdollisen tunnepuheen rinnalle. Hyväksytään ne nuoren reaktiot, jopa niinku kieltäminen ja aggressio. Se tieto siitä, että aikuinen pysyy siinä rinnalla ja pystyy ottamaan ne voimakkaat tunteet vastaan, tuo nuorelle niinku vahvaa turvallisuuden tunnetta. Ja se omien tunteiden hallinta on tärkeää, että se auttaa nuoren voimakkaampienkin tunteiden kohtaamisessa. Ehkä hyvä muistaa, että nuorella on paha olo, joka pyrkii sieltä ulos ja se ei johdu niinkö sinusta, vaan se johtuu siitä tapahtuneesta, vaikka se kohdistuisikin sitten sinuun. Et sit on hyvä pitää huoli niistä rajoista ja pitää tarvittaessa niinkö taukoit, jos tuntuu, että nyt alkaa läikkyä tunteet yli puolin tai toisin, niin ottaa vähän aika lisää. Se turvan tunteen palauttaminen on hirveän tärkeä, koska sillä me palautetaan sitä uskoa siihen uskomusjärjestelmään, siihen, että maailma on hyvä ja ihmiset on hyviä. Se on se, mikä siellä kriisissä niin herkästi romahtaa, niin siihen palautetaan sitä uskoa. Ja se niiden rakenteiden ylläpito luo sitä turvan tunnetta, se, että arki jatkuu. Ja nuoren luvalla voidaan ottaa yhteyttä myös tukipalveluihin niin hänen puolestaan, jos nuoren voimavarat ei itse riitä. Eli tuetaan nuorta myös niissä muissa palveluissa käymisessä. Työstämisvaiheessa tarvitaan kärsivällisyyttä, eli siellä nuori saattaa toistuvasti puhua siitä tapahtuneesta ja aikuisella on hyvä olla sitä kärsivällisyyttä ja empatiaa kuunnella ja olla läsnä, kulkea siinä rinnalla ja tarjota onnistumisen ja toimijuuden ja hallinnan tunteen kokemuksia. Eli madalletaan tarvittaessa kynnystä, ei vaadita nuorelta ehkä ihan niin paljon, tämä on se vaihe, joka vie paljon voimia, kannustetaan ja kehutaan pienistäkin asioista. Ja sitten rohkaistaan ikään kuin sinne eteenpäin menemiseen just niiden onnistumisten kautta, kuljetaan rinnalla. Sitten siellä uudelleen suuntautumisen vaiheessa niin kannattaa olla aika tuntosarvet herkillä, etenkin niin kuin muutostilanteissa. Eli siellä on yksilöllisiä tarpeita, mutta muutostilanteet on, ja elämänvalintatilanteet on sellaiset, jossa nuori saattaa tarvita enemmän sitä tukea. Eli just tämmöiset muuttokotoa tai opiskelun aloittaminen, joku tilanne, joka saattaa lisätä kuormitusta tai epävarmuuden tunnetta, niin ne on niitä, jolloin kannattaa erityisesti olla tarjoamassa nuorelle olkapäätä. Kun nuori kertoo sit huolesta, niin on hyvä muistaa, että peilisolut toimii molempiin suuntiin. Eli kun nuori on kauhean korkeaviritteisessä tilassa ja niin käy kierroksilla sit tapahtuneesta ehkä, niin oma olo, se miten me ollaan, saattaa rauhoittaa. Tarjotaan vettä, kyselen ehkä alkuun jotain muuta, puhutaan vähän rauhallisemmin. Pistetään rauhallista musiikkia taustalla, ollaan vaikka ihan hiljaa vähän aikaa. Se rauhoittaa sitä sen nuorenkin tilaa. Ja, eli ajatus siitä, että otetaan puheeksi, kun tilanne on rauhallinen, paikka on rauhallinen, kun me ollaan itse rauhallisia. Vältetään kysymystä kyllä ja ei-kysymyksiä. Ja jos nuori vastaa lyhyesti, niin tarkennetaan jatkokysymyksillä vaikka sitä, että mitä tarkoittaa, kun kaikki on jees. Mitä se tarkoittaa sulle silloin? Miten asiat silloin on? Ja tärkeää on kuunnella ensin, eli kestetään myös sitä hiljaisuutta, annetaan aikaa. Kuunnellaan eikä lähdetä heti ratkomaan. Kun me halutaan, että nuorella on asiat hyvin, niin me lähdetään herkästi ratkomaan niitä asioita, koska me halutaan, että asia menee eteenpäin ja nuori voisi paremmin. Mutta tärkeintä itse asiassa on pysähtyä kuuntelemaan, mitä nuori oikeasti haluaa, mitä nuori oikeasti kertoo meille, mitä hän oikeasti tarvitsee. Kun nuori saa sen tunteen siitä, että hän on tullut kuulluksi, sen jälkeen hän pystyy ottaa vastaankin niitä meidän ratkaisuehdotuksia. Muuten niitä on aika hankala ottaa vastaan, kun tulee semmoinen ohitettu olo, että mua ei edes kuultu tai nähty. Älä kyseenalaista ja varmistetaan, että ymmärretään oikein ennen kuin mennään ikään kuin eteenpäin.
Sitten on tämmöisiä overrako-puhetta, overrako-pommeja, eli sellaisia, että tulee ihan siinä loppuvaiheessa, kun yhtenä aika on jo lopussa ja nuori sieltä jotain vielä heittää. Niin on hyvä ehkä välillä pysäyttää, että meillä on vielä tämän verran aikaa jäljellä. Onko vielä jotain, mitä haluat sanoa? Tai just, että jos nyt tuntuu, että et saanut kaikkea kerrottua, niin kerro seuraavalla kerralla. Nuori kerää aika paljon sitä rohkeutta, jos siellä on aiemmaksi tai niin aiempia hylätyksi tulemisen kokemuksia, tai sitten just sitä kriisin aiheuttamaa epävarmuutta elämästä ja siitä hallinnantunteesta ja muusta, niin siellä voi olla, niin kuin, nuori saattaa haastaa ja olla niin hankala testatakin aikuista siinä, että lähteekö tuokin ja että onko tuo oikeasti tuossa rinnalla. Että täytyy olla hirveän turvallinen olo ennen kuin uskaltaa olla haavoittuvainen. Sitten keskustelussa on hyvä pitää se raja, eli rajaa sen keskustelun pituutta ja lähtee vaikka yhdessä sitten lyhyelle kävelylle tai pelaa jotain peliä tai tekee, juttelee jostain ihan muusta, että katkaistaan se ikään kuin se ikävä keskustelu ja tehdään jotain muuta siihen loppuun. Se turvallisuuden tunteen vahvistaminen, mistä aluksi mainitsinkin, niin on hirveän tärkeä myös siksi, että nuorella on herkästi sitten kokemus erilaisuudesta, häpeää, pelkoa, eristäytymistä. Eli se, että hänelle on tapahtunut jotain, mitä kenellekään muulle ei ole tapahtunut, tai että hän eroaa muista hänen kokemuksensa vuoksi. Niin on hirveän tärkeää luoda sitä turvallisuuden tunnetta ja välittää tunnetta siitä, että nuori on yhä merkityksellinen, yhä hyväksytty ja ihan niin kuin yhtä tärkeä kuin ennenkin. Ja turvallisuuden tunne tukee just tällä, että pidetään kiinni sovituista, on selkeät rakenteet toiminnassa, mahdollisimman vähän vaihtuvia aikuisia tai polutuksia, ja jos tarvii nuori vaikka tukea, vahvempaa tukea tai täytyy jostain syystä siirtää toiselle työntekijälle, niin pyritään siirtämään sitten saattaen se nuori, tutustutaan yhdessä ensin siihen uuteen työntekijään. Ja jos nuori vaikka muuttaa ja me tiedetään, että nuorella on haastava elämäntilanne meneillään, niin hän muuttaa toiselle paikkakunnalle, niin voidaanko nuoren kanssa yhdessä vaikka tutustua sen tulevan paikkakunnan palveluihin, vaikka ottaa paikalliseen etsivän nuorisotyöntekijän yhteyttä vaikka tai nuorisotalolle yhteyttä tutustuttaa vähän niin kuin etukäteen, mutta nuoren luvalla tietenkin ehdottomasti. Ja sitten tehdään erilaiset auttamispalvelut näkyväksi, että jokainen saisi tukea. Meillä on kriisipuhelimen juliste, joka löytyy tuosta lopusta kanssa linkkilistasta, niin kannattaa esimerkiksi se tulostaa sinne seinälle. Ja sitten siellä kohtaamisessa niin tärkeää on se, että tehdään niin kuin yhteistyötä nuoren kanssa. Eli avataan vaikka se, että meillä on tämän verran aikaa, miten sä toivoisit, että tämä aika käytetään. Kerrotaan selkeästi, mitä tapahtuu nyt ja seuraavaksi. Ja sitten tehdään just nimenomaan niitä kirjallisia ohjeita, kirjallisia toimenpiteitä, etenemisen askeleita. Niitä on helppo nuorenkin sitten seurata. Luodaan sitä hallinnan tunnetta sinne mahdollisesti kaosmaisen ja hallitsemattoman tunteen tai elämäntilanteen keskellä. Myös turvallinen ryhmä tukee sitä hyvinvointia ja kriisistä selviytymistä. Tässä on samat asiat tämän turvallisen ryhmän tukena, kuin oli äsken tuossa turvallisen tunteen luomisessa. Eli tämä kokemus erilaisuudesta, häpeä, pelko, eristäytymistä, sulkeutumista, niin se saattaa vaikuttaa myös siihen, että nuori jää ulos ryhmästä ja hän saattaa vältellä muita. Ystävyyssuhteet saattaa kariutua, kun hän kokee, että kukaan ei voi ymmärtää sitä, mitä hänelle on tapahtunut. Siis on tärkeää, että tuetaan ystävyyssuhteita ja kannustetaan nuorta mahdollisesti jakamaan hänen niin kuin lähimmille ystävilleen myös jotain, että mitä on tapahtunut. Totta kai nuorella on myös oikeus rajata, mutta se, ettei ainakaan niin kuin eristäytyisi ja ajattelisi, että kukaan ei ymmärrä tai kukaan ei ole häntä varten. Tuetaan sitä nuorten välistä vuorovaikutusta ja ryhmäytymistä myös niin, että puututaan esimerkiksi huhupuheisiin ja puheisiin, että mitä tapahtuneista vaikka liikkuu. Suojellaan nuorta ja nuoria tarvittaessa, jos näistä kriisitilanteista vaikka muut juttelee jotakin tai tarjotaan sellainen paikka, jossa nuoret saa olla omia itseään ilman tätä tapahtunutta. Ja jos on joku yhteisöä koskettanut kriisi, niin saattaa jakaa nuoria eri leireihin ikään kuin. Eli esimerkiksi vaikka tämä korona-aika on sellainen, joka on voinut jollekin nuorelle olla tosi vapauttavaa, kun on saanut olla enemmän perheen kanssa ja ei ole tarvinnut mennä fyysisesti kouluun. Ja sitten taas jollekin toiselle se on voinut tuoda tosi paljon lisää kuormaa, jos kotiolot on vaikka jostain syystä haastava. Niin tällainen nuori, jolla on ollut tämä kuormituksen kokemus, niin saattaa kokea vahvaakin erilaisuutta sitten suhteessa näihin nuoriin, joille tämä on ollut riemuvoitto. Ja eristäytyä sen takia muista nuorista, niin on hirveän tärkeää, että siinä ryhmäytyksessä tuodaan esille niitä, että mikä meitä yhdistää, miten me ollaan edelleen niin samanlaisia ja miten me saataisiin tukea toinen toisistamme.
Ja sitten jos on tämmöisiä yhteisöä koskevia tilanteita, just vaikka nuorisojoukkoa koskevia tilanteita, niin varmistetaan se oikean tiedon kulkeminen ja annetaan tilaa surra yhdessä, vahvistetaan yhteisöllisyyttä ja niitä yhteisiä rituaaleja. Mutta samaan aikaan se tuetaan jokaisen omaa tapaa reagoida. Eli jokaisen on kuitenkin ne yksilölliset tarpeet, ei pakoteta myöskään osallistumaan. Tarpeen mukaan voi pyytää vaikka kolmannen sektorin toimijoita mukaan, mutta ei kuitenkaan saa ulkoistaa sitä nuorten tukemista, koska vieras aikuinen on aina vieras aikuinen ja turvallinen aikuinen on se, jota nuori, jonka puoleen nuori niin kuin epävarmalla hetkellä ensisijaisesti aina kääntyy. Nuori saattaa tarvita ammattiapua myös ja sen tunnistaminen ei ole aina kauhean helppoa. Tässä on nyt jotain oireita listattuna sellaisia, jotka saattaa kertoa siitä, että nuori saattaa tarvita niin kuin vahvempaa tukea. Oireet voi johtua monesta asiasta, ei ole yksiselitteisistä selitteistä, eli semmoinen intuition luottaminen on hirveän tärkeää. Ja sitten semmoinen yhteistyö muiden kanssa, eli jos oma olo on epävarma, niin voi kysyä muilta, ketkä sen saman nuoren tuntee, että mitä te ajattelette, oletteko te huomannut muutoksen? Ja etenkin jos tietää, että jotain on tapahtunut, niin hyvä olla sitten tuntosarvet erittäin herkillä muutosten suhteen. Mutta täältä alhaalta nostan nyt erityisesti tämmöiset itsetuhoisuudet ja itsemurha-ajatukset, eli ne on niin kuin erityisesti sellaisia tilanteita, joissa mahdollisimman pian ja ehdottomasti saattaen nuori sinne tuen piiriin, eli koskaan ei saa jättää sit nuorta yksin niiden tunteiden kanssa. Katsotaan loppuun lyhyesti vielä tästä omasta jaksamisesta ja tukipalveluista. Eli lentokoneessakin sanotaan, että laita ensin happinaamari ensin, niin kuin, ensin itsellesi ja sitten muille. Ja se pitää ihan paikkansa niin kuin tässäkin. Eli jos me ei voida työntekijöinä hyvin, niin meidän on hyvin haastavaa tukea myös nuoria. Ja tärkeää tämmöisissä kriisitilanteissa on ehkä semmoinen oman roolin tunnistaminen, rajaaminen ja rajaamisen tukeminen koko siellä työyhteisössä. Se, että käytetään hyödyksi sitä työyhteisön sisällä olevaa osaamista ja sitten myös niitä verkostoja, joita meillä on. Eli kaikkea ei tarvitse tehdä itse, eikä pidäkään tehdä itse. Olisi ihanaa, jos olisi semmoinen työkulttuuri, jossa voisi, että rakennettaisiin semmoista työkulttuuria, jossa voisi puhua omista tunteista ja kehittämistarpeista niin kuin ääneen. Et uskalletaan työyhteisönä sanoa, jos joku nuori kuormittaa tai joku tilanne on sellainen, että ei ehkä itse koe voivansa olla siinä nyt parhaaksi tueksi, jotta nuori ei vaan jää yksin niiden asioiden kanssa sen takia, että ei ole uskallettu sanoa tai ei ole voitu sanoa ääneen, että nähdään heikkoutena työyhteisössä vaikka se, että joku ei koe pystyvänsä kaikissa tilanteissa niin kuin nuorta tukemaan. Voi olla, että on itsellä jotain kokemuksia, jota on ehkä jäänyt vaikka käsittelemättä, vaikka joku oma menetys tai joku oma kriisi taustalla, ja sitten kun tulee kohdalle nuori, jolla on samantyyppinen kriisitilanne, niin se oma käsittelemätön kriisi saattaa sieltä esimerkiksi aktivoitua, niin on hirveän tärkeää, että me ollaan niille herkillä. Ja pääasia on kuitenkin se, että nuori saa tukea, saa sen meiltä tai joltain muulta. Sitten ne omat tunnetaidot on hirveän tärkeitä, eli sen omien, niin kuin oman ahdistuksen, stressin tunnistaminen, sieto ja rajaaminen, ja just etenkin siellä kohtaamisessa, että me tunnistetaan se, että nyt alkaa tulla mulle niin kuin vaikka kuormitusta, tai nyt mä alkaa niin kuin turhauttaa toi nuoren voimakkaat reaktiot, tai nyt mä alkaa niin kuin tämä tilanne uuvuttaa, tai mitä tahansa muuta, niin ollaan niille herkillä, ja tunnistetaan se, miten se vaikuttaa meidän käytökseen sitten, miten se näkyy sitten nuorelle ulospäin. Ja etenkin niin kuin, tässä on muutamia tilanteita kirjattu, että jos on hirveän tärkeää kirjata niitä omia tunteita ylös, eli niin kuin ennen sitä yhteistä kohtaamista ja sitten siinä kohtaamisen aikana, jossa on mahdollista kirjata ja sitten sen tilanteen jälkeen, niin etenkin jos on ollut sellainen nuori, joka on ollut hirveän haastava, jollain lailla niin kuin vihainen, pettynyt, se on ollut vahvoja tunteita. Ja sitten jos on tilanne, jossa on niin kuin, joka on vaatinut jatkotoimenpiteitä tai tilanne, joka jää pyörimään mieleen tai jättää huolen nuoresta tai sitten jos oma vireystila jää hirveän korkeaksi, niin hirveän tärkeä kirjata niitä omia fiiliksiä ylös. Tunnistaa sitä, että liittyykö nämä nyt niin kuin tähän asiaan, nuoren kertomaan vai liittyykö nämä johonkin mun omaan kokemukseen. Ja sitten se, että pystyy säätelemään myös sit siinä sen keskustelun aikana niitä omia tunteita ja ottaa tarvittaessa aika lisää, jos sitä kaipaa. Mutta se, että niiden tunteiden kanssa ei jäisi niin kuin myöskään yksin, vaan pystyisi tukeutumaan siihen työyhteisöön ja tarvittaessa sitten työnohjauksen tai muun purun kautta käsitellä niitä fiiliksiä, että kaikki ansaitsee sen tuen ja tämmöiset tilanteet kuormittaa eri lailla eri ihmisiä.
Tässä on auttavia tahoja, joista saa apua sekä itse, jos itse kuormittuu, mutta myös sitten tahoja, joihin voi ohjata nuoren tai ottaa nuoren kanssa yhdessä yhteyttä. Eli siellä on Mieli ry:n kriisipuhelin, sitten on itsemurhien ehkäisykeskus, kriisikeskusverkosto, kriisikeskus on ympäri Suomen ja sitten on rikosuhripäivystys. Ja sitten on erityisesti nuorelle, nuoren jaksamiseen ja hyvinvoinnin ylläpitoon palveluita. Täällä on erilaisia kriisipalveluita, chattipalveluita listattuna esimerkiksi. Siellä on muun muassa tuo Sekasin chatti, joka on meidän Mieli ry:n koordinoima palvelu. Lopussa voisin laittaa tähän muutaman materiaali, johon rohkaisen tutustumaan. Että tässä on nämä hyvän mielen materiaalit, joita tuolla sivusinkin vähän. Eli se on se hyvän mielen treenivihko ja siihen on sit hyvän mielen ohjaajan opas myös niin kuin lisämateriaalina. Ne on mielenterveystaitojen vahvistamiseen tarkoitettuja materiaaleja yksilö- ja ryhmätyöhön. Ja sitten on noita julisteita. Eli siellä on tämä selviytymispatsaat, juliste tunteiden vuoristorata, turvaverkkoa ja mielenterveyden käsijulistetta. Ja sitten tämä kriisipuhelin juliste, joka kannattaa ehdottomasti laittaa myös esille. Nämä löytyy myös niin, että laittaa vaikka materiaalinimen Googleen, Mieli ry ja materiaalinimi, niin löytyy myös aika helposti sieltä. Ja sitten tässä on lopussa pari slaidia tämmöistä lue lisää, eli paljon erilaista materiaalia. Jos tuntuu, että joku teema erityisesti kiinnostaa tai osuu nyt, on jotenkin ajankohtainen, niin kannattaa tutustua näihin teemoihin sitten vielä lisää. Tässä kohtaa haluaisin kiittää, jos jäi jotain mielen päälle tai halutaan antaa palautetta tai sitten kaipaatte työyhteisön koulutusta, niin ota ihmeessä yhteyttä, niin mä ohjaan sitten oikealle henkilölle tarvittaessa eteenpäin. Haluan kiittää omasta ja Mieli ry:n puolesta siitä tärkeästä työstä, jota päivittäin teet siellä nuorten mielenterveyden edistämisen hyväksi. Muista pitää huolta myös itsestäsi. Kiitos.